näin Raumalais hyökkäys koemiehen voimin. Luukku Henrik Koivisto odottelee Toni Koivistolta kiekkoa, mutta se tulee maalin taakse Lahdelle. Lahti pyöräyttää. Seitsemäs pakki Juuso Pulli on siinä helisemässä. Rajaniemi torjuu, ei oikein tiedä minne kiekko jää, mutta lopulta vangitsee kiekkoon. Ja näin on 2:44 Raumalla peliaikaa takana. Jyväskylän visiitillään Hubacek vastaan Niskalaa. Maali takana Jonne Virtanen ja nyt painetaan kyllä mailaa. Se oli aivan kaarella Virtasen keppi tilanteessa. Ei kuitenkaan katkea Luomaa. Luoma lähettää kiekon maalille. Chapolski torjuu. Lukomiehet taklailevat jo omiaan tässä. Nieminen, hänen syöttönsä epäonnistuu Erik Perrin. Ja nyt on paikka Poukkulalla ja hyvä laaki. Turmella sopimus Lukon kanssa keväälle 2016. Vastassa on Anssi Löfman. Lukko vie aloitukseen. Jonne Virtasen laukaus. Nurmi. Ja Nurmi vetää kiekon sisään. Hänet kaadetaan maalilla, mutta kaatuessaankin Teemu Nurmi onnistuu maalinteossa. Ja hän vie joukkueensa 1-0 johtoon ajassa 24-49. Syöttö Perrinille Hubacek. Ja Hubacek kiertää, kaartaa ja jättää kiekon Löfmanille. Löfman takaisin Hubacekille. Hubacekin uusi jättö. Vielä on 1:05 ylivoimapelien jäljellä. Perrin ja loistava maali maalintekijänä Peter Hubacek. Ja kukapa voi sen kauniimmin tarjoilla kuin Erik Perrin. Olipa upea kombinaatio. Lukko riistää kiekon hyökkäysalueella. Vahalaatiin Jaatinen. Jaatinen nostaa kiekon maalille ja kovia pomppuja maalin edustalla. Sami Rajaniemi kuitenkin tulppana maalin edessä. Lukko tulee kuitenkin uudelleen. Näin ohittaa Filip Riskaa Darren Boysin. Yleisö vaatii, kuten kuulette, jäähyä, mutta sellaista tuomarit eivät kuitenkaan suo kotiyleisölle. Hyvin Salmio reagoi irtokiekkoon, käy hakemassa sen ja isompaa vaihdetta silmään. Kääntölaukaus menee maalin editse. Juuso Pulli, nosto päätyyn. Lahti ja Gannion taistelevat kiekosta. Salmio. Näin menettää Tikkanen mailansa, kaataa Salmion ilman mailaa ja nyt on sekavan näköinen Lukon puolustustilanne. Tällä hetkellä Pilman on siinä haaskalla, mutta Chapolski selvittää tilanteen. Näin pääsee Lukko vaihtamaan, se oli täysin kaoottinen tilanne Lukon puolustusalueella. Miika Lahti on jälleen aloittamassa Jonne Virtasta vastaan. Virtanen reunuksen kautta kummallinen pomppu ja Chapolskin torjunta pelastaa jälleen Lukon. Molemmat aloittajat polvilleen ja sen jälkeen nykäisee Jesse Virtanen mahdollisen ratkaisun tälle ottelulle. Jesse Virtasen juhlaottelu, 100. liigapeli ja nyt Virtanen rykäisee taululle 2-1, kun 1:25 on jäljellä. Sipiläinen hänen edessään. Sipiläinen saa mailaa väliin. Sipiläisen luistimiin kiekko jää. 14 sekuntia peliaikaa jäljellä. Raumalaisjohto 2-1 on taululla. Ville Vahalahti ottaa kiekon ja mikä on Vahalainen ratkaisu. Vahalahti syöttää vielä. Tikkanen pääsee yrittämään tyhjiin ja sinne se menee, kun 2 sekuntia on jäljellä. Harri Tikkanen lakaisee kiekon reppuun ja JYP häviää jälleen vieraissa. 3-1 loppunumerot. Ja ne tulevat taululle vain 2 sekuntia ennen varsinaisen